Hei rakkaat kuulijat ja tervetuloa uuden jakson pariin podcastissamme Suomen oppimista varten. Hienoa, että olet taas mukana. Tänään meillä on aihe, joka on todella tärkeä monille oppijoille. Tänään puhumme siitä, miten voit kertoa päivittäisestä elämästäsi suomeksi. Ja sanoisin jopa, se on yksi tärkeimmistä aiheista ylipäätään. Ihanko totta? Miksi? Koska arjessa se tapahtuu koko ajan. Ihmiset kysyvät usein, mitä teet tänään tai miten päiväsi meni. Kyllä, se pitää paikkansa. Tämä kysymys tulee kaikkialla. Aivan. Ja kun osaat vastata, voit heti osallistua moniin keskusteluihin. Mutta juuri siinä on usein ongelma. Juuri niin. Siksi kysyn sinulta, osaatko kuvailla päiväsi suomeksi? Ehkä tunnet tämän. Ymmärrät paljon, tunnet monia sanoja, mutta kun haluat kertoa päivästäsi, se muuttuu yhtäkkiä vaikeaksi. Silloin lause ei synny oikein, tai sinun täytyy miettiä pitkään. Juuri niin. Ja se on iso ongelma, sillä arjessa ihmiset puhuvat juuri siitä. Kyllä, tällaiset kysymykset tulevat aina. Mitä teet tänään? Tai miten päiväsi meni? Ja jos et voi vastata, tunnet usein epävarmuutta. Tiedän sen hyvin. Tunsin usein. Tiedän paljon, mutta en voi puhua kunnolla. Ja juuri siksi teemme tämän jakson tänään. Mitä opimme tänään? Tänään näytämme sinulle askel askeleelta, miten voit puhua arjestasi suomeksi. Eli oikeasti puhua, ei vain ymmärtää. Juuri niin. Opit, miten kuvaat aamusi, työsi ja vapaa-aikasi, Se kuulostaa todella käytännölliseltä. ja pidämme sen yksinkertaisena. Selkeillä lauseilla, tärkeillä verbeillä ja monilla esimerkeillä. Eli ei monimutkaista kielioppia? Ei. Vain se, mitä oikeasti tarvitset. Se on hyvä. Ja sanon sinulle vielä jotain tärkeää. Kun voit kuvailla arkeasi suomeksi, voit puhua melkein kenen kanssa tahansa. Se pitää paikkansa. Sillä useimmat keskustelut arjessa ovat juuri tällaisia. Siis tämä on todellinen avain. Aivan. Tavoitteemme tänään on, että jakson lopussa voit kertoa, mitä teet joka päivä. Hei Petri, minulla on yksi kysymys. Kuinka olet rakentanut tämän jakson? Hyvä kysymys, ja rehellisesti sanottuna se on tosi tärkeä. Ihanko totta? Miksi? Koska rakenne on oppimisessa kaikki, jos vain kuuntelet monta sanaa, opit vähän. Mutta kun sinulla on selkeä rakenne, aivosi oppivat paljon nopeammin. Okei, ja millainen on rakenteemme tänään? Hyvin yksinkertaista. Käymme päiväsi läpi askel askeleelta. Siis kuin oikeassa elämässä. Aivan. Ensin puhumme aamusta, mitä teet herättyäsi. Se on loogista. Sen jälkeen siirrymme työhön tai opiskeluun. Eli päivän seuraava osa. Juuri niin. Ja lopuksi puhumme vapaa-ajastasi. Se kuulostaa pieneltä tarinalta. Aivan. Ja yksi asia on tärkeä. Selitämme aina tärkeimmät sanat. Eli ei vain kuunnella, vaan myös ymmärtää. Juuri niin. Jos sana on uusi, selitämme sen heti keskustelussa. Se on tosi hyödyllistä. Meillä on myös pieniä esimerkkikeskusteluja teille. Siis oikeita keskusteluja. Aivan. Silloin kuulette, miten arjessa oikeasti puhutaan. Tykkään siitä. Ja todella tärkeää, te osallistutte aktiivisesti. Miten niin? Teemme pieniä puheharjoituksia. Voitte toistaa lauseet ääneen. Eli ei vain kuunnella, vaan puhua itse. Juuri niin. Ja se on avain.
Ennen kuin aloitamme kunnolla, minulla on vielä lyhyt viesti teille. Olen julkaissut ensimmäisen kirjani. Ihan totta. Kyllä, tämä kirja perustuu täysin arjen tilanteisiin, juuri niihin hetkiin, kun sinun täytyy oikeasti puhua suomea. Ruokakaupassa, kahvilassa, töissä tai ihan vain keskustellessa muiden kanssa. Se kuulostaa tosi käytännölliseltä. Juuri siinä on idea. Et opi vain sanoja, vaan kokonaisia tilanteita. Ja näet, mitä voit sanoa ja miten oikeat keskustelut toimivat. Rehellisesti sanottuna tämä tulee suoraan omasta kokemuksestani. Kirja kertoo myös hieman ensimmäisistä kuukausistani Suomessa. Eli miten sinä itse opit suomea? Juuri niin. Minulla oli silloin täsmälleen samat ongelmat. Tiesin paljon sanoja, mutta en voinut puhua sujuvasti. Käänsin paljon ja olin epävarma. Sitten aloin oppia oikeiden lauseiden ja tilanteiden kautta. Ja juuri sitä löydät tästä kirjasta. Siis jotain, mitä voi käyttää heti. Juuri niin. Voit lukea dialogit, sanoa ne ääneen ja käyttää niitä heti arjessa. Se auttaa sinua puhumaan nopeammin, kääntämään vähemmän ja saamaan enemmän varmuutta. Tuo on todella hyödyllistä. Ja jos etsit juuri tätä, tämä kirja on täydellinen sinulle. Löydät sen helposti kommenteista. Okei, jatketaan sitten suoraan päivän aiheeseemme. Miten puhun arjestani suomeksi? Hyvä, aloitetaan päivän ensimmäinen osa, aamu. Teen tämän helpoksi. Kuvaan oman aamuni ja voit oppia heti. Okei, kuuntelen ja yritän puhua mukana. Nousen ylös kello 7. Nousta ylös tarkoittaa, että heräät ja nouset sängystä. Se on aina aamun ensimmäinen askel. Nousen ylös kello 7. Joo, se on helppoa. Sen jälkeen menen suihkuun. Voit myös sanoa, käyn suihkussa. Molemmat tarkoittavat samaa. Suihkussa käydä on peseytymistä vedellä. Menen suihkuun. Se kuulostaa luonnolliselta. Sitten mä teen itselleni kahvin. Itselleni kertoo, että teet sen itsellesi. Eli keitän kahvin minulle. Ahaa, siis en muille, vaan itselleni. Teen itselleni kahvin. Aivan. Voit myös sanoa, teen joka aamu kahvin itselleni. Se on tyypillinen lause. Sen jälkeen syön aamiaisen. Syödä aamiaista tarkoittaa, että syöt aamulla. Se on päivän ensimmäinen ateria. Syön aamiaisen kello 8. Se on hyvä lause. Hyvin tehty. Sitten lähden töihin. Töihin on sana, jota käytät ilman monimutkaista sääntöä. Voit vain sanoa sen. Lähden töihin. Kyllä, voin sanoa niin. Hienoa. Nyt sinulla on jo 5 tärkeää lausetta aamuusi. Mä sanon ne vielä kerran. Nousen ylös, menen suihkuun, teen kahvin, syön aamiaisen ja lähden töihin. Se on kuin pieni rutiini. Juuri niin. Se on tärkeää. Arki on usein samanlainen, joten voit käyttää näitä lauseita joka päivä. Huomaan, ettei tarvitse kääntää. Voin vain sanoa lauseet. Se onkin tavoite. Et mieti kauaa, vaan puhut vain. Luulen, että tämä on tosi hyvä aloitus päivälle. Ehdottomasti. Ja nyt sä voit jo kuvailla oman aamusi suomeksi. Hyvä, tehdään nyt pieni keskustelu aamusta, ihan kuin oikeassa arjessa. Okei, yritän vain vastata. Hienoa. Eli monelta nouset aamulla ylös. Nousen ylös kello 7. Nousetko heti vai jäätkö vielä sänkyyn? Jään joskus vielä muutamaksi minuutiksi sänkyyn. Se on ihan normaalia. Ja mitä teet sitten? Sitten menen suihkuun. Suoraan heräämisen jälkeen Kyllä, useimmiten. Entä sinä? teen usein ensin kahvin.
Ihanko totta? Miksi? Tarvitsen kahvia herätäkseni. Joo, tiedän tunteen. Teen myös aina kahvin. Syötkö aamiaista? Kyllä, syön aamiaisen joka aamu. Mitä syöt? Syön leipää ja joskus hedelmää. Kuulostaa hyvältä. Minä syön usein vain nopeasti jotain. Onko sinulla paljon aikaa aamulla? Ei oikeastaan. Minulla on usein vähän aikaa. Sama täällä. Ja monelta lähdet töihin. Lähden töihin kello 8. Miten menet töihin? Menen bussilla. Aha, okei. Minä kävelen usein. Se on hyvä. Saat vähän liikuntaa. Aivan. Siten aloitan päivän rauhassa. Tykkään tuosta. Ehkä teen niin joskus. Näetkö? Tämä on ihan tavallinen keskustelu aamusta. Kyllä, ja lauseet ovat helppoja. Juuri niin, ja juuri näin voit puhua arjessa. Hyvä, siirrytään nyt päiväsi seuraavaan osaan. Työ tai opiskelu. Ja tämä osa on todella tärkeä, koska puhut siitä melkein joka päivä. Kun joku kysyy, mitä teet tai miten päiväsi meni, hän tarkoittaa usein juuri tätä. Kyllä, ja juuri siinä minulla oli ennen usein ongelmia. Tiesin sanoja kuten työskennellä tai toimisto, mutta en osannut selittää päivääni kunnolla. Se jäi aina lyhyeksi tai epäselväksi. Se on ihan normaalia. Moni tuntee yksittäisiä sanoja, mutta yhteys puuttuu. Siksi teemme tämän nyt helpoksi ja henkilökohtaiseksi. Kerron lyhyesti päivästäni ja sinä kuuntelet. Aloitan työt yleensä kello 9. Päivän alussa avaan läppärin ja luen sähköpostit. Sähköpostien lukeminen tarkoittaa, että saat viestejä ja katsot ne. Sen jälkeen vastaan moniin viesteihin, eli kirjoitan takaisin. Tätä kutsutaan kirjoittaa sähköposteja tai vastata. Teen sitä myös. Ja joskus se kestää tosi kauan. Aivan. Sen jälkeen minulla on usein kokouksia. Kokous on keskustelu työkavereiden kanssa työasioista. Niinpä. Minulla on myös usein kokouksia ja joskus olen niiden jälkeen väsynyt. Väsynyt olla tarkoittaa, että energia on vähissä. Ja siksi pidän sen jälkeen usein tauon. Tauko on todella tärkeä. Menen joskus pienelle kävelylle tai haen kahvin. Aivan. Pitää tauko on pysähdy ja rentoudu hetki. Sen jälkeen jatkan töitä. Iltapäivällä teen usein rauhallisempia tehtäviä, luen, kirjoitan tai suunnittelen seuraavaa päivää. Kuulostaa järjestelmälliseltä. Minulla on joskus kaoottista, mutta työskentelen myös paljon tietokoneella ja puhun kollegoiden kanssa. Tässä on tyypillisiä lauseita. Työskentelen tietokoneella, puhun kollegoiden kanssa, minulla on paljon tehtäviä. Kyllä, ja päivän lopussa sanon usein, olen tehnyt paljon töitä. Täydellistä, sitten tulee tärkeä hetki. Lopetan työnteon. Se tarkoittaa, että olet valmis. Ja se on aina hyvä tunne. Hyvä. Siirrytään nyt päivän mukavimpaan osaan, vapaa-aikaan ja iltaan. Tämä osa on kiva, koska puhut usein asioista, joista pidät. Rehellisesti sanottuna tämä osa on minulle vielä hieman vaikea. En aina tiedä tarkkaan, mitä sanoisin, koska vaihtoehtoja on niin paljon. Ymmärrän. Ja juuri siksi tämä osa on tärkeä. Vapaa-ajalla puhut usein henkilökohtaisemmin ja se tekee keskusteluista mielenkiintoisempia. Ja tehdään tämä nyt ihan helpoksi. Kysy minulta, mitä teen työn jälkeen? Okei, mitä teet työn jälkeen? Työn jälkeen menen yleensä kotiin. Mennä kotiin tarkoittaa, että palaan asuntoni. Kun olen kotona, lepään ensin hetken. Levätä tarkoittaa, että rentoudun. Istun alas
Ehkä en tee mitään tai kuuntelen rauhallista musiikkia. Teen sitä minäkin usein. Olen joskus hyvin väsynyt töiden jälkeen ja tarvitsen ensin rauhaa. Aivan. Sen jälkeen teen usein jotain, mikä on minusta hauskaa, esimerkiksi katson sarjaa tai kuuntelen musiikkia. Sarja on kuin elokuva, mutta useassa osassa. Voit sanoa, katson illalla sarjaa. Hyvä, ymmärrän. Katson minäkin usein sarjoja ja joskus kuuntelen podcasteja. Erittäin hyvä. Kuunnella podcasteja on myös tyypillinen lause, joskus tapaan myös ystäviä. Tavata ystäviä tarkoittaa, että vietän aikaa muiden kanssa, puhumme, nauramme tai menemme ehkä ulos. Sanon usein, menemme kavereiden kanssa ulos. Onko se oikein? Kyllä, täydellistä. Mennä ulos tarkoittaa, että et jää kotiin, vaan teet jotain. Ja jos pysyn kotona, kokkaan joskus. Tai teen vain jotain syötävää. Aivan. Kokata tarkoittaa, että valmistelet ruokaa. Ja tehdä itselle jotain on myös hyvin luonnollinen ilmaus. Jos minua ei huvita kokata, tilaan joskus ruokaa. Teen sitä minäkin. Se on helpompaa. Kyllä. Ja päivän lopussa olen usein väsynyt ja menen nukkumaan. Mutta tiedätkö, joskus ilta on aivan erilainen. Silloin ei jäädä kotiin, vaan mennään ulos. Tämä on myös tärkeä osa arkea, koska monet keskustelut ovat juuri siitä. Esimerkiksi ihmiset kysyvät, käytkö usein ulkona? Tai mitä teet viikonloppuna? Kyllä, se pitää paikkansa. Ja rehellisesti sanottuna tämän selittäminen ei ole minulle helppoa. En aina tiedä, mitä sanoja käytän. Tehdään tämä nyt käytännöllisesti. Jos et jää kotiin, voit sanoa, menen ulos. Mennä ulos tarkoittaa, että lähdet kodista ja teet jotain muiden kanssa. Voit myös sanoa, menen baariin. Baari on paikka, jossa istut, juot jotain ja juttelet ystävien kanssa. Teen sitä joskus. Eli voin sanoa, tapaan ystäviä baarissa. Aivan. Se on täydellinen lause, ja jos haluat vähän enemmän menoa, voit sanoa, menen juhlimaan. Juhlia tarkoittaa, että kuuntelet musiikkia, tanssit ja pidät hauskaa usein illalla tai yöllä. Kyllä, tunnen tuon. Ennen tein sitä usein. Hyvä. Silloin voit sanoa, ennen kävin usein juhlimassa. Ennen tarkoittaa menneisyydessä, siis ei enää nyt. Okei, sitten se sopii hyvin. Tänään on toisin. Olen usein väsynyt ja jään mieluummin kotiin. Täydellistä. Voit siis sanoa, en käy enää niin usein ulkona. Tai jään illalla mieluummin kotiin ja rentoudun. Kyllä, se on juuri elämäni tällä hetkellä. Ja se on aivan normaalia. Monet ihmiset muuttavat arkeaan. Joskus haluat lähteä ulos, joskus kaipaat rauhaa. Huomaan, että osaan nyt paljon paremmin kertoa, mitä teen ja miltä minusta tuntuu. Aivan. Ja se on tavoite. Kuvailet oikeaa elämääsi yksinkertaisilla lauseilla. Ja se riittää täysin. Ehdottomasti. Näin syntyvät aidot keskustelut. Ennen kuin päätämme päivän, puhumme vielä lyhyesti yhdestä tärkeästä asiasta, nukkumisesta ja iltarutiinistasi. Oi kyllä, se on kiinnostavaa. Mutta en ihan tiedä, miten sanon sen suomeksi. Ei ongelmaa. Teemme tämän tosi helpoksi. Kerron lyhyesti omasta iltarutiinistani. Illalla yritän rentoutua, en katso enää paljoa puhelinta ja teen rauhallisia asioita. Sen jälkeen valmistaudun nukkumiseen.
Valmistautua tarkoittaa, että teet kaiken tarvittavan ennen kuin menet sänkyyn. Eli esimerkiksi pestä hampaat. Aivan. Hampaiden pesu on tyypillinen osa iltarutiinia. Voit myös sanoa, pesen kasvoni. Teen sitäkin joka ilta. Hyvä. Sen jälkeen menen sänkyyn. Mennä sänkyyn tarkoittaa, että asetut makuulle nukuaksesi. Ja nukahdatko heti? En aina. Nukahtaas tarkoittaa, että alat oikeasti nukkua. Okei. Joskus makaan sängyssä, mutta en nuku heti. Juuri niin. Silloin voit sanoa, en saa heti unta. Sitä tapahtuu minulle usein. Ja kun nukun, yritän saada tarpeeksi unta. Tarpeeksi unta tarkoittaa, että nukut riittävän kauan. Aivan. Esimerkiksi 7 tai 8 tuntia. Minä nukun joskus liian vähän. Silloin sä voit sanoa, nukun liian vähän. Entä jos nukun hyvin? Silloin sanot, nukun hyvin. Se on helppoa. Aivan. Ja seuraavana aamuna olet toivottavasti virkeä. Virkeä tarkoittaa, että minulla on energiaa. Juuri niin. Tunnet olosi hyväksi ja hereillä. Ja nyt tulee vielä jotain, jonka monet tuntevat, mutta eivät puhu. Univaikeudet. Oi kyllä, hyvä aihe. Minulla on usein ongelmia unessa, mutta en tiedä, miten sanon sen suomeksi. Katsotaan sitä nyt. Hyvin tärkeä lause on, en saa nukutuksi hyvin. Nukkua tarkoittaa, että olet sängyssä ja lepäät. Okei, entä jos olen pitkään hereillä? Silloin voit sanoa, en saa unta. Nukahtaa tarkoittaa siirtyä valveesta uneen. Sitä tapahtuu minulle usein. Makaan sängyssä ja ajattelen paljon. Aivan. Silloin voit sanoa, ajattelen liikaa tai pääni on hyvin aktiivinen. Kyllä, tuo sopii hyvin. Toinen ongelma on, heräät yöllä. Miten sen sanon? Herään yöllä. Herätä tarkoittaa, että olet yhtäkkiä taas hereillä. Tunnen senkin. Silloin voit sanoa, nukun huonosti. Se tarkoittaa, unesi ei ole hyvä. Entä jos olen aamulla väsynyt? Silloin sanot, olen väsynyt tai nukuin huonosti. Se on tosi tavallinen lause. Juuri niin. Ja jos nukut hyvin, sanot, nukun hyvin. Se kuulostaa paljon paremmalta. Täysin oikein. Ja vielä yksi tärkeä ilmaus, tarvitsen enemmän unta. Kyllä, sanon sen usein. Monet ihmiset sanovat niin. Huomaan, että nämä kaikki ovat todella hyödyllisiä lauseita arjessa. Aivan. Unesta puhutaan hyvin usein. Totta. Joka päivä joku kysyy, kuinka nukuit? Aivan. Ja nyt voit vastata siihen. Kyllä, nyt voin sanoa, nukuin hyvin tai nukuin huonosti. Täydellistä. Juuri näin rakennat Suomeasi askel askeleelta. Ja nyt haluamme ottaa sinut vähän mukaan. Aivan. Nyt on sinun vuorosi. Mieti hetki, miltä päiväsi näyttää. Mitä teet aamulla? Monelta nouset? Juotko kahvia? Syötkö aamiaista? Entä työpäiväsi? Työskenteletkö toimistossa? Opiskeletko? Onko sinulla paljon kokouksia? Ja illalla? Tapaatko ystäviä? Katsotko sarjoja vai jäätkö mieluummin kotiin? Yritä muodostaa muutama helppo lause. Sinun ei tarvitse olla täydellinen. Aivan. Esimerkiksi nousen ylös kello 7. Tai työskentelen tietokoneella. Tai illalla tapaan ystäviä. Tai
Menen aikaisin nukkumaan. Ja nyt tulee pieni tehtävämme sinulle. Kirjoita kommentteihin mi lausetta päivästäsi. Hyvä, olemme tämän jakson lopussa. Tänään opimme yhdessä, miten voit puhua arjestasi suomeksi. Aivan. Rakensimme päiväsi askel askeleelta. Aamusta työhön, vapaa-aikaan ja uneen. Ja näit, et tarvitse monimutkaisia lauseita. Juuri niin. Yksinkertaiset lauseet riittävät täysin. Opimme tärkeitä verbejä kuten nousta, työskennellä, tehdä, tavata ja nukkua. Kuulimme myös monta esimerkkiä, joita voit käyttää heti arjessa. Siinä on tavoite. Ei vain ymmärtää, vaan oikeasti puhua. Huomaan, että kun puhut omasta elämästäsi, kaikki helpottuu nopeasti. Täysin totta. Arkesi on paras harjoitusaihe, koska tunnet sen joka päivä. Ja voit aloittaa heti. Jo tänään sano muutama lause päivästäsi ääneen tai mielessäsi. Tai kirjoita ne kommentteihin. Muista, sinun ei tarvitse olla täydellinen. Virheet ovat ok. Tärkeintä on, että puhut ja harjoittelet, Askel askeleelta saat varmuutta. ja jonain päivänä puhut ihan automaattisesti. Juuri siihen tähtäämme. Jos pidit jaksosta, arvostamme tukeasi. Voit tykätä podcastista tai tilata sen. Se auttaa meitä ja motivoi tekemään lisää jaksoja. Kerro myös, mistä aiheista olet kiinnostunut. Haluaisitko oppia lisää arkisista keskusteluista? Tai tyypillisistä virheistä suomen oppimisessa. Odotamme palautettasi. Kiitos paljon, että olit mukana tänään. Toivotamme sinulle paljon menestystä suomen oppimisessa. Seuraavaan jaksoon. Kuulemiin. Moikka!